Täältä löytyy dieettaajan parhaat ystävät, eli eväslaatikot. Mennessä messuille päiväksi töihin ja pikkusen täytyy pakata eväitä mukaan. Tuossa eväät messuille valmiina. Lähdetään tänne Habitaren messuille. Ja sinne salattia, sinne lisätään toi sitten. Tonnikalat messiin. Tonne me ostaa vähän tomaattia lisää. Tää menee ihan tämmöisenään ja tässä on sitten pieni satsi. Tässä on hyvä vinkki, jos nyt joku ei tiedä kuin normaaleita on, että kuljetellaan riisikakkuja ja kalkkunoita mukana. Mutta jos kalkkunan laittaa riisikakkun päälle suoraan pussiin, niin ne lötkistyy. Tässä on hyvä vinkki, että laittaa jonkun kannen päälle nämä kalkkunat, sitten tuohon riisikakun päälle tämä koko paketti pussiin, niin riisikakut pysyy rapeena. Sitten ei muuta kuin kansia paikalla ja töihin. Mulla on täällä ensimmäinen ruokatauko, evästauko työpäivän aikana lähti käyntiin. Kiitoksia tälle ihanalle kahvilalle, jossa mä nyt oon. Nää otti mun eväät tänne päiväksi kylmään, ettei tarvitse lämpimiä eväitä syödä. Ja säästytäänpä sitten tommoselta ruokamyrkytykseltäkin sit siinä samalla. Ja mikä on plussaa näillä messuilla, että meidän osasto on tosiaan tossa ihan vieressä. Tuossa toi Satellite Finland, niin siitä mä käyn nopeasti sitten useammankin kerran tässä päivän aikana syömässä. Ja se on sitten toisen aterian vuoro. Ja uskokaa tai älkää, vaikka mä noudatan dieettiä niin kuin monta kuukautta oikeastaan samoja ruokia, niin mun täytyy välillä vieläkin tarkistaa lapusta, että mikäs ruoka mulla tällä kertaa olikaan. Äsken vedettiin, se on toi tonnikala, välipala numero 2, tonnikalaa, tynä ja salatti. Ja ruokakaverina Minna. Moi moi! Minna Kantalaa. Oikein hyvää sekin. No niin, bon appetit! Täältä menen taas vaivaamaan tätä kahvilan henkilökuntaa, jos ne antaisi mulle taas vähän evästä. Ihana päästä vähän istumaan. Ei oo kauhean kiva seistä korkkareilla, kun on tehnyt ihan älyttömän jalkatreenin tuossa eilisessä päivänä, mutta nyt on taas evästauko, ne pääsee pikkusen lepäileen ja ihanaa, mulla on Minna jälleen ruokaseurana. Minna on tuolla Sony Centerin osastolla. Ja meitsin maukas eväs. Maitorahka. Ihan tällaisena. Ei mitään. Tuo voisi laittaa kuulemma Tilkan Funlightia tai makeutuksessa, mutta itse asiassa mä tykkään tästä näin. Sweet home ja ei muuta kuin tunnin päästä taas sitten lisää ruokaa tekemään. Oli ihan kiva messupäivä.